Mä laitoin tähän, että tsekataan vähän millaisilla aaltopituuksilla ollaan yleisesti koripallotuntemuksia tämän hetkisen asennoitumisen puolesta. Mutta se voidaan tehdä sitten ehkä sen jälkeen, kun kerrot pian, että mitä sä oot niinku tehnyt ja työskennellyt. Sä sanoit siitä, että ei ole ehkä amerikkalainen koripallo on niinku ollut edes seuratoimijana sulle täällä. Niin ei ole ollut enää semmoinen niinku intohimo-aihe samalla lailla kuin se just on päinvastoin mulle. Et mä oon nähnyt 300 peliä edellisen 6 vuoden aikana netistä yömyöhään NBA-pelejä ja mä oon nähnyt siinä samassa ajassa 4 korisliigan peliä. Se suhde on ihan niin kuin päinvastainen niin kuin paikallisuuden ja kansainvälisyyden puolesta. Mutta päädyit tekemään sitten Ruohonjuuri-podcastiin. Siis se on juuri se osa myös sitä konseptia, että mä halusin irtaantua että mä halusin irtaantua siitä, että mä seuraan pelkästään vaan näitä maailman tunnetumpia juttuja. Ja niin, tänään meillä on Ruohonjuuri-ohjelman osassa 5 haastateltavana Jukka Raja-aho Tampereen Pyrinnön koripallojaostosta. Tervetuloa. Kiitos. Jukka on oman tunnustuksensa mukaan toiminut junnuvalmentajana, valmennuspäällikkönä, korisjaoston puheenjohtajana ynnä muuta vuosikymmenten kuluessa. Nämä piti paikkansa myös. Ja ynnä muuta on tietenkin se tärkeä osa ilmeisesti siinä. Kyllä. Mitäs kaikkea sun Tampereen Pyrinnöllä on kuulunut muuta, siis työtehtäviin, ja mitä kuuluu valmennuspäällikön ja korisjaoston puheenjohtajan työtehtäviin? Mä oon itse asiassa nyt sitten 10 vuotta tosiaan ollut vasta töissä, tai niin kuin päätyönäni tehnyt korista, että mun huomattavasti isompi osa mun korisharrastusta tai uraani on vapaaehtoistoimintaa ollut, että, ja jossain määrin sanoisin, että merkityksellisempikin aika oli se ennen kuin mä olin töissä. Valmennuspäällikkönä ollessa, mitä minä tein silloin ja mitä nykyinen valmennuspäällikkö Artem Kors tekee, niin käytännössä tietysti varmaan se ykkösjuttu vuoden aikana, että rekryää seuraavan kauden valmennustiimit, sitten seuraa niiden toimintaa, auttaa niitä käytännön asioissa, on mukana salivuorojen jakamisessa, koulutukset, kaikki muut, ja sitten tietysti tämmöisessä yhteisössä kuin Pyrintö, niin kaikki tekee vähän kaikkea, eli kyllä me ollaan oltu ihan niin kuin muiden lajienkin näissä arvokisoissa mukana erilaisissa autokuskina ja muuta talkootyötä, mitä sitten osaa tehdä. Kuinka monta eri joukkuetta on sitten niin valmennuspäällikön harteillahan se nyt ei ole, mutta noin suunnilleen niin kuinka monta nuoriso- ja lastenjoukkuetta Pyrinnöllä on nyt niin kuin tällä hetkellä? Niin, eli valmennuspäälliköllä on tietysti ne kaikki tietyllä tapaa siellä tai valmennuspäällikkö on kaikkien niiden taustalla enemmän tai vähemmän, mutta meillä on kaikissa ikäluokissa 19-vuotiaista ihan tonne vaahtosammottimen kokoisiin, niin on niin kuin ikäluokkajoukkueita ja sitten tietysti myös aikuisissa niin no ne ei oikeastaan enää valmennuspäällikköalaisia, eli Pyrinnöllähän on ainutlaatuinen tämmöinen pelaajapolku sikäli, että siellä on myös sitten aikuispelaajille nämä akatemiajoukkueet nuorille aikuisille. Eli meillä on korisliigan lisäksi niin meillä on ykkösdivisioona A:ssa, joka on siis oikea ykkösdivisioona. Sitten meillä on ykkösdivisioona B:ssä, joka on sitten, voisi ajatella, että olisi niin kuin, jos se haluttaisiin nimetä toisella tavalla, niin se olisi kakkosdivisioona. Ja meillä on joka tapauksessa näissä kaikissa 3 meillä on niin kuin edustusjoukkueet ja samoin joukkueet, sitten samoin tyttöpuolella tai naisten puolella, niin siellä on korisliigan joukkueen lisäksi myös naisten ykkösdivisioona joukkue, että siellä on akatemiajoukkue. Eli tämä pelaajapolku on siinä mielessä aika ehjä, kuin aika monilla muilla seuroilla se ihan valtakunnallisestikin päättyy. Puhutaan pelaajapolusta, niin se päättyy aika usein sitten niin kuin tähän viimeistään sitten
tähän 19-vuotiaiden joukkueeseen. Niin, A-junioreihin tai niin, siihen päin. Niin. Mäkin meinaan käyttää vielä noita vanhoja A, B ja C-junnuja, kun niitä on suurimman osa elämästään käyttänyt, mutta nykyään koriksessa puhutaan näillä FIBAn, eli kansainvälisen koripalloliiton näillä U19 ja U16 termeillä. Yes. No, mitä muuta historiaa ja kokemusta sulla on sitten niin kuin lajin ja urheiluyhteisön parissa? Että jos sä sanoit, että sä oot työskennellyt noin 10 vuoden ajan vasta Pyrinnöllä, niin kuin työskennellyt, Joo. niin siitä ennenhän sulla on varmaan jonkin sortin kosketuspintaa urheilulajista luonnostaan, niin kerran vähän siitä, että Kyllä. minkä muotoista. Eli ihan jos koripallohistoriaani käyn läpi, niin 70-luvun puolivälissä, eli alle 10-vuotiaana aloitin pelaan Pyrinnössä ja huonon pelaajaurani jälkeen sitten kun täytin 15, eli kävin erotuomarikurssin, jota hommaa tein sitten 20 vuotta. Ja se oli mulla semmoinen niin kuin, tavoitteellinen harrastus sen jälkeen, kun mä totesin, että urheilijana musta ei tavoitteellisuus ei ole, siitä ei tule oikein tulosta, niin sitten erotuomarina pääsin sitten ihan korisliigaan asti, vihelsin 5 kautta SM-sarjaa. Ja vuosituhannen vaihteessa sitten keskityin sitten valmentamiseen. Mä aloitin valmentamisen sitten tämän erotuomarihomman ohella 80-luvun puolivälissä. Ja olen valmentanut siitä lähtien sitten yhtäjaksoisesti pois lukien 2 kautta. Ja 1 kauden silloin erotuomariaikana keskityi pelkästään erotuomarihommaan ja kuvitellen, että se sujuisi sitten paremmin kuin ei valmenna, mutta ei se sitä sitten muuttanut. Toinen oli sitten, mä olin tuossa 2 vuotta sitten pitkällä reissulla, niin olin yhden pelikauden sitten sivussa sen takia. Sitten monenlaista niin valmentanut tosiaan sitten ihan yhtäjaksoisesti. Kaikkein eniten ehkä sellaisia 13-16-vuotiaita poikia. Joitain tyttöjoukkueitakin. Sitten tämmöisen valmennus- ja tuomarihomman ohessa sitten ollut erilaisissa luottamustehtävissä sitten Koripalloliitolla erotuomarikouluttajana esimerkiksi tai erilaisten organisaatioiden sitten hallituksissa tai puheenjohtajana. Ja samoin Pyrinnössä sitten on ollut koripallojaoston puheenjohtaja kaikissa tämmöisissä johtokunnassa sitten tosiaan, jaoston johtokunnassa sitten en tiedä kuinka monta vuotta ja niin poispäin. Erilaisia tämmöisiä tehtäviä on ollut. Huomattava määrä. Siis totta kai niin kuin se vähän loit sen perspektiivin sen ajanjakson. Niin kuin se pituushan tietenkin on, jos sä oot alle 10-vuotiaana ajattelee pelaamista siihen nykypäivään, niin siihen tietenkin sit mahtuu useampi vuosikymmen. Mutta se meinaa vaan, että sitten on niin kuin nähty tosi paljon lajista. Miten niin kuin siinä ajassa, jos sulla on niin kuin kykyä sille hahmotella sitä, niin on lajin niin kuin mittakaavat ja luonne ja maine muuttunut? Että onko se ehtinyt aaltoilla siinä välissä, niin kuin, muistaakseni, olisiko se ollut 80-luvun puolella, oli eritoten niin kuin suht menestyvää kansainvälisesti koripallo, suomalainen koripallo. Ja sitten se on mennyt vähän matalemmalla ja nyt on taas tietynlainen buumi ollut edellisen 10 vuoden aikana suomalaisessa koripallossa. Niin millainen hahmotelma sulla on siitä, että millainen koripallon asema ja maine on ollut suomalaisessa urheiluyhteiskunnassa siinä aikana? Koripallo on ehkä sanoisin, että kyllä se niin kuin, tämä viimeinen nousukiito tähän erittäin hyvään nykytilanteeseen on jostain 90-luvun puolivälin jälkeen. Sitä alettiin mun mielestä niin kuin rakentaa systemaattisemmin, eli silloin Detman tuli päävalmentajaksi ja sitten vuosituhannen vaihteen jälkeen se on sitten ollut enemmän tai vähemmän niin kuin kasvavaa, jos ajattelee ihan näin valtakunnan tasolla. Ja aika hyvin se on seurannut myös sitten Pyrinnössä
näin paikallisesti, niin aika hyvin se on seurannut samansuuntaisesti kuljettu myös sitten täällä, että 2010-lukuhan oli meillä niin kuin huima, että 3 Suomen mestaruutta Pyrintö voitti 1 hopean ja 1 bronssin 10 vuodessa, niin se oli niin kuin aika hieno. Ja meillä, niin kuin, jos ajattelee niin kuin harrastajamääriä, niin mä olin puheenjohtajana 2011-2012 jossain niillä tienoilla, ja meillä oli silloin 350 pelaajaa, ja sitten vajaa 10 vuotta myöhemmin kuin ennen koronaa, niin meillä oli yli 800 pelaajaa. Et koronan myötä sitten pientä laskua tuli, jota ei ole vielä saatu takaisin, mutta että noin isossa kuvassa, niin kyllä se niin sanoisin, että viimeisen 20 vuoden aikana on tämä nousu tapahtunut. Sitä ennen oli aaltoilua, ja jos ajattelee niin kuin paikallistasolla, niin meillä oli ikäluokkia, jotka oli hyvin hoidettuja, jossa oli isoja, paljon junnuja, ja ne toimi hyvin, mutta sitten toisaalta oli taas sitten ikäluokkia, joihin ei vaan riittänyt sitten riittävän motivoituneita tai riittävän hyviä coacheja, että ne olisi saanut sen homman niin kuin pyöriin, ja ne oli sitten pieniä ikäluokkia tai jopa niin, että niitä jouduttiin yhdistelemään sitten vuotta vanhempien kanssa. Joo, ja toihan on yleinen tarina tietenkin. Esimerkiksi sanotaanko vaikka 70-luvun alkupuoliskon sukupolvista. Niin kuin Lahdessa esimerkiksi on niin kuin malliesimerkki siitä, että Jari Litmanen, niin heillä oli niin kuin vahva yhteisö siinä niin kuin lapsesta teini-ikäiseksi siinä ikäluokan niin kuin urheiluyhteisössä siellä. Ja vanhemmat piti huolta ja kaikki seurayhteisöt piti hyvää huolta. Ja sitten niin kuin, ehkä se vaan sattuman mukaan 2 seuraavaa ikälukua, niin ei ollut sellaista samanlaista yhteen sitoutuvuutta. Niin, että se on enemmän ollut aikanaan sellaista, tai no onhan se nykyäänkin tietenkin todella riippuvaista siitä, että mitkä on niiden nuorten ja lasten se asenne ja kiinnostus siihen lajiin, mutta myös se, millaista tukea ne saa siihen perheeltä ja valmennukselta ja seuralta. Mutta niin, valitettava tietenkin, että se on silloin ollut vielä jyrkempää se ylös-alas aaltoilu sinänsä. Huomattavia muutoksia koripallon lajiyhteisöissä niin kuin tämän sun koripallossa toimimisen aikana. Ja mitkä on ollut niin kuin merkittävät tekijät näiden asioiden taustalla sit myös, jos on jotain konkreettista esimerkkiä? No sanotaan, että koripallo on valtava maailmanlaajuinen peli, jota Suomessa ei ehkä ihan ymmärretä tai sitä ei se ei ollut merkityksellinen asia aikaisemmin, mutta tekniikan kehittymisen myötä, kun maailma on tullut pienemmäksi, niin sen myötä on sitten myös Suomessa oivallettu se, että kuinka isosta pelistä on kysymys ja kuinka se on arjessa. Valtaosassa maailmaa se on ihmisten arjessa. Siihen törmää tänä päivänä, jos katsoo elokuvaa tai TV-sarjaa tai telkkaria, niin todella monessa sarjassa enemmän tai vähemmän sivutaan korista. Ja vaikka se tarinat olisi jostain ihan muusta, mutta se, että se on sivujuonteena hirveän monissa jutuissa. No tämä kaikki vaikuttaa tietysti siihen vähän, että ihmiset mieltää, että se koris kuuluu arkeen ja sitten kun niitä pelejä, tietysti se saman tekniikan kehittämisen myötä pelejä on niin paljon helpompi nähdä, että tänä päivänä pystyy niin kuin tuossa aiemmin kerroit itse, että kuinka valtavan määrän sä katsot vaikka NBA-pelejä, niin se oli joskus siihen aikaan, kun mulla olisi ollut se suurin mielenkiinto asiaan 80-90-luvulla, niin siihen aikaan niitä pelejä tilattiin VHS-videokasetteja Amerikasta ja ne tuli sitten 1-2 viiveellä vähintään. Ja sen myötä se ei, ajankohtaista se ei ollut ikinä.
Ja tuskin näytettiin esimerkiksi näytettiinkö Barcelona olympialaisista koripalloa Suomessa TV:ssä? Kyllä Barcelona näytettiin. Joo. Mutta se oli 5 vuotta myöhemmin. niin se oli niin iso juttu. Se oli niiden olympialaisten suuri juttu, niin kyllä se tuli. Että Joo, mutta koska mä en ollut silloin television katsomisiässä, vaan mä olin ei-syntyneessä iässä vielä parin vuoden ajan, niin mä ajattelin, että ehkä se on niinku ollut niin sulkeutunutta sitten, että Suomessa oikeasti Ylen noi ohjelmapäälliköt on päättänyt, että täällä rakastetaan ratajuoksua ja keihäänheittoa, niin näytetään niitä sitten. No näinhän se vähän tietysti on. Mutta sellainenkin sitten auttoi sitä levittämään, että koska ne henkilöt on sitten ne, niin kuin Charles Barkley ja Michael Jordan ja niin edespäin, jota silloin niin kuin olisi saattanut nähdä niissä peleissä, niin on ne, joista ne kulttuurilliset viittaukset on saattanut pyöriä just elokuvista ja TV-sarjoista, jos olet käynyt sitten filmiteatterissa katsomassa jonkun elokuvan, jossa on mainittu His Ernest tai jotain ihan sattumalta tai joku muu tällainen, niin sitten se sitoo sen yhteen, sen henkilökultin, joka on vähän niin kuin luotu jo kulttuurissa, niin siihen, että sitten sä oikeasti näet ne urheilijat itse. Kyllä. Mutta sellaiset tietenkin sitten, niin kuin mun esimerkistä, niin 2015 vai 2016, niin silloin mä olin nuori 18-19-vuotias ja mä käytin silloin Instagram-sovellusta ja sitten kun silloin se alkoi muuttumaan sellaiseksi, että ne tyrkyttää sulle sisältöä, mitä sä et seuraa, että katsopa tätä. Ja sitten se oli 2 viikkoa ennen mun syntymäpäiviä, eli kesäkuun alussa, ja siinä oli jotain loputtomia koosteita siitä, kun 22 000 päinen yleisö niin kuin hyppii ja pyörtyy, kun Golden State Warriors pelaa Cleveland Cavaliersia vastaan NBA-finaaleissa. Ja se on vaan niin kuin loputon sellaista, ja sitten mietin, että onko tämä... Siinä vaiheessa oli mennyt jo varmaan 8 vuotta siitä, kun mä viimeksi olin nähnyt niin kuin koripalloa kokonaisen pelin edes, ja silloin 2007 edes maailman niin kuin huippukoripallo oli vähän sellaista, niin kuin, tuntui sellaiselta kovaa vastaan, että oli paljon niin kuin post-pelaajat, niin kuin, ja niin kuin levypalloista niin kuin kamppailtiin, eikä ollut niin sellaista vapaamuotoista ja sulavaa ja juoksevaa ja sellaista NS niin kuin 94 jalan mittaista peliä, kun sitten se 2010-luvun puolen väliin se räjähdys oli. Niin sen jälkeen niin kuin mä kietouduin siihen ihan täysin. Ja sitten siinä nyt tietenkin on lieveilmiönä se, että 18-vuotiaana mä en ihan tajunnut sitä, että se peli on se, mihin mä rakastuin, vaan se oli enemmän se, että miltä se näyttää, kun 1 tai nykyään ehkä 3 henkilöä, mutta 1 henkilö, niin kuin Stephen Curry, miten se pelaa, niin sehän on niin kuin valloittavaa. Mutta sä et voi nähdä sitä missään muualla kuin sen peleissä, koska silloin kukaan muu ei pelannut silleen. Ja sitten se itse niinku se intohimo siihen, minkä tahansa muotoiseen koripallo ei vielä ollut syttynyt suoraan, vaan se oli vaan se sisäänheittokeino siihen pallopeliin. Niin se on vähän niinku sitä samaa niinku kuvasta, että nyt mä oon niinku, periaatteessa mun unelmatyö olisi tehdä miten tahansa koripallon parissa, ja sä mainitsit siitä erotuomaroinnistakin esimerkiksi, niin mä oon niin kuin nyt jatkuvasti yrittänyt puolen vuoden ajan pitää kirjalla siitä, että niin kuin jos se on se erotuomareiden ensimmäinen ykköskurssi, vai mikä se on se ihan alkeiskurssi, että pääsisi vähän niin kuin, että ihan vaan pääsisi niin kuin lähemmäs peliä ylipäätään. Ja ei se nyt olisi niin yllättävää, jos mä jossain vaiheessa niin kuin tekisin niin kuin mitään tollasta, mutta nyt tietenkin tuli tämmöinen pieni projekti. Sehän olisi hieno homma, että ilman muuta mä autan, kun mä otan selvää, koska on seuraavat erotuomarikurssit. Joo, ja siis se on vähän vanha-aikainen se portaali siihen, mutta kyllä ne tiedot on siellä sitten, kun ne tiedot on siellä. Se selkeästi vaan ei ole ollut sitä ykköstason kurssia nyt Tampereen seudulla, siis ainakaan parin kuukauteen. Sehän on varmaan niin kuin ehkä kerran vuodessa. Niitä on kerran 2 vuodessa yleensä niin kuin yhdellä paikkakunnalla. Että. Jep. No, mutta se on niinku osa sitä, millaisilla aaltopituuksilla ollaan yleisesti koripallotuntemuksen ja tämänhetkisen asennoitumisen puolesta. Tässä oli vielä, niinku, että mikä sitten koripallosta tekee sulle itsellesi juuri ykköslajin, vai onko se ykköslaji? Tykkäätkö sä vaikka suunnistamisesta enemmän? Eihän mä sitä voi tietää. Ei, kyllä mulla on ihan koris ainoa laji käytännössä, jota seuraan.
se on jo, mitä enemmän tullut ikään, niin sen enempi niin, että sitten kun mulla on vapaa-aikaa joskus, niin kyllä mä sitten teen jotain muuta kuin urheilua, että sitten luen kirjallisuutta tai kuuntelen musiikkia tai jotain muuta. Mutta tosiaan, niin miksi korison, niin mä aikanaan niin kun tykkäsin siitä, ja itse asiassa on sen sitten jossain valmennuskoulutuksen jossain, kun on pitänyt omaa korisfilosofiaa määritellä, niin mä oon ehkä määritellyt sen niin, että kun koris poikkeaa useimmista muista peleistä, että siinä pelivälinettä palloa käsitellään käsin, niin se käsittely on helpompaa ja sen takia sitten syötöt menee huomattavasti suuremmalla todennäköisyydellä perille. Eli tästä taas seurauksena niin se koris ei perustu niin paljon sattumaan, vaan että enemmän se voi olla systemaattisempaa. Ja koriksessa ei heitetä vaikka keskitetä maalille tai toivoen, että joku oma siihen osuu tai että se pomppaa sopivasti, tai sitten heitetä pitkää päätyä ja mennä perään ja lyödä kiekkoa maalille, että saadaan siellä on suurempi todennäköisyys saada sohittua se sisään. Vaan koriksessa yritetään systemaattisesti saada toki siinäkin todennäköisyyksistä puhutaan, mutta huomattavasti suuremmalla onnistumisen mahdollisuudella. Ja tavallaan tästä syystä koris on sitten myös maailman taktisimpia pelejä. Ja se on äärimmäisen mielenkiintoista nämä koripallon taktiset asiat, ja joihin liittyy totta kai sitten kaikki tekniset asiat myös, mutta näin valmentajan näkökulmasta, mihin paitsi pelaajien taitojen kehittämisen suhteen voi vaikuttaa ja auttaa niitä siinä, niin sitten myös tämmöiset taktiset asiat ja pelikäsitysasiat, nämä on semmoisia tärkeitä asioita itselle. No sitten nopeus on koriksessa semmoinen, se joskus määritellään, että koris on ainoa peli, jossa erotuomarin täytyy pitää pilli suussa koko ajan. Kaikissa muissa peleissä sä voit, kun tuolla tapahtuu jotain, niin sä pistää kädestä pillin suuhun ja vihellät. Koripallossa, jos ei pilli ole suussa, niin siinä menee se sekunti ja kukaan ei enää ymmärrä, mitä sä vihelsit. Että minkä tilanteet siinä aikana, kun laitat pillin suuhun, mikä niistä tilanteista oli se, mihin sä puutuit. Ja siinä mielessä niin tämä pelin nopeus ja tapahtumien nopeus on semmoinen, mikä mua on viehättänyt alusta asti. Mulla on vähän samanlainen näkökulma itsellä se, että vähennetään sattumaa tai sattumallisuutta, mutta se syy on niin kuin perinpohjaisesti eri mun mielestä. Sillä verrattuna melkein mihin tahansa urheilulajiin tai joukkuepalloilulajiin, niin koripallossa on kaikista eniten pisteiden tai maalien tekomahdollisuuksia ja pallonhallintoja, sillä periaatteessa maali on avoin aina. Puolustajat nyt tietenkin tekee parhaansa estääkseen minkään sortin pisteiden tekemistä, mutta sanotaan vaikka, että yhden pelin aikana, jos on 48-minuuttinen peli, niin siinä saattaa olla 112 NBA-pelissä pallonhallintaa. 40 minuutin pelissä olisiko vaikka 88 pallonhallintaa, ja jaettuna kahdelle joukkueelle, niin se on kutakuinkin 44. Ja jokainen niistä yleensä päättyy pallon menetykseen tai korintekoyritykseen. Ja sehän mitä enemmän on korintekoyrityksiä, niin sitä todennäköisempää se on se, että se, joka oli sinä päivänä parempi joukkue, niin voittaa sen pelin, koska se otanta kasvaa ja kasvaa verrattuna vaikka amerikkalaiseen jalkapalloon tai tällaiseen. Niin tämä on sama syy, tai sama ilmiö, mutta eri syy, minkä takia mä koen, että koripallo on, se on todella epäreilu peli, etenkin jos heittovarianssia ja korin kulmakolmosten tai muun tällaisen varianssia ajattelee, mutta se on myös kaikista reilun peli siinä mielessä, että molemmat joukkueet saa mahdollisimman paljon korintekoyrityksiä. Kyllä. Joo.
Joo, koriksessa voi ajatella, että sitä peliä ei voita vahingossa. Tai sitä ei voita niin kuin ansaitusti. Niin, sitä ei voita sillä lailla, että saa tehtyä yhden maalin ja sitten onnistuu puolustaa loppuajan, vaan että sun on oltava parempi, jotta sä voit voittaa sen peli. Ja jääkiekossa ja jalkapallossahan nyt en aio millään lailla parjata kyseisiä lajeja, mutta on niin kuin iso todennäköisyys siinä, että jos on joku MM-kisojen suuri finaali ja sun joukkueen maalivahti pelaa uransa tai ehkä maailmanhistorian parhaan pelin, niin vaikka te olisitte 5-5 kenttäpelaamisessa tai 10-10 kenttäpelaamisessa huomattavasti huonompi, niin se huippuvireinen maalivahti voi silti pelastaa 0-0 tasapelin ja rangaistuslaukaus- tai rangaistuspotkukilpailussa vielä voiton. Et ansaittuahan sekin on, mutta se on vaan sitten sen yhden henkilön kunnia vielä enemmän kuin ehkä niiden 10 tai 18 muun vieruskaverin se. Kyllä. Kiitokset. Kiitokset kuuntelemisesta. Jos pidät kuulemastasi, kysy ensi kerralla Nokia-areenan vessassa, Koskipuiston raitiovaunupysäkillä tai vapaaheitto viivalla vieruskaverilta. Oot sä kuullut tästä Ruohonjuurtuminen ohjelmasta? Sen lisäksi voit myös arvostella ohjelma 5 tähdellä Spotifyssa tai tykätä videoista ja tilata kanavan YouTubessa. Oheismateriaalia ja muuta ajoittaista ohjelmaa tukevaa tai tukematonta urheilusisältöä löydät Instagramista @ruohopodcast. Voidaan yhdistää tämä idea siitä, että mä oon tosiaan kattonut suurimmaksi osaksi netistä, sanotaanko nyt, ei nyt kerrota minkä muotoisia lähetyksiä, mutta kansainvälisiä NBA League Pass-lähetyksiä on sopiva kuvaus ehkä. Niin. Ja monella muulla ihmisellä niin kuin kosketuspinta koripalloon saattaa olla vaan jotkut highlights-videot YouTubessa tai Instagramissa tai muuta. Niin ensinnäkin, mitä eroja sellaisten niin kuin niiden NBA-pelien välillä on niin suomalaiseen peliin? Ja sitten mahdollisia välivaiheita, että onko Euroliigissa vielä joku tietty välivaihe vai pelaako koko Eurooppa niin kuin tietyillä FIBA-säännöillä. Mä tiedän tietenkin, mitä FIBA-säännöt kutakuinkin niin kuin pitää erona NBA:han, mutta jos sä osaat kertoa siitä kuulijoille, että mitä eroa kansainvälisillä säännöillä on amerikkalaisiin sääntöihin. Jos et osaa, niin sitten niin kuin tarkalleen. Sä varmaan osaat itse paremmin, koska sä tunnet ne NBA-säännöt paremmin, mutta totta kai mä nyt jonkun verran veroja, että Kenttä on hiukan pidempi ja hiukan leveämpi, 1,5 metrillä ehkä. Joo, taitaa olla, en ja sitten ja kolkkiviiva on vähän kauempana. Kolkkiviiva on 70 senttiä pidempänä ja sitten kulmakin on vissiin 20 senttiä pidempänä. Joo. Ja maalattu korintekoalue taitaa olla ihan sama kokoinen, mistä mä olin yllättynyt, koska sehän saa se näyttää vielä ekstra tiiviiltä sitten sen eurooppalaisen alueen, kun se 3 viivan lähempänä. No, mutta kuitenkin siis ylipäätään ne erot on, tai siis tunnetuimmat ainakin erot on se, että kenttä on Euroopassa hiukan lyhyempi, hiukan kapeampi. 3 pisteen viiva on ihan yhden pienen askeleen lähempänä, kulmassa vähän vähemmän vielä lähempänä. Koriin pallon saa koskettaa sen jälkeen, kun se on osunut rimaan, vaikka se olisi sylinteri yllä siinä, missä NBA:ssä ei saa vielä koskea siihen, kunnes se on poistunut suurimmaksi osaksi tai kokonaan sylinteri yltä. Ja 48 minuutin peliaika tietenkin on se merkittävä. Olennaisin, niin. Et Suomessa ja kansainvälisissä peleissä aina pelataan 10 minuuttia kertaa 4 erää. Siinä missä NBA:ssä ne pelaa 12 kertaa 4. Et jos on nuorta yleisöä, jotka ei koe vielä, että keskittymiskyky riittäisi kokonaiseen 48 minuutin pituiseen otteluun, missä on vielä hirveä määrä mainoksia, ihan vaan jos joku joskus aikoo katsoa NBA-pelejä. Ihan hirveä määrä mainoksia. Niin eurooppalaiset pelit tulee sopivampaan aikaan, ja niissä ei ole niin paljon mainoksia, ja se ei kestä kokonaisuudessakaan niin pitkään. Kyllä. Mutta
Mutta mä en tiedä, noi on aika semmoisia, että jos ajatellaan, niin kun puhutaan säännöistä, niin noi kauhean niin kuin oleellisia eroja kuitenkaan ole. Että enempää ne on ne kulttuuriasiat ja tämmöiset sitten ehkä ne merkittävimmät erot. Että mä oon itse aina, kun koriksen säännöistä, hirveän usein kun koriksesta puhutaan, niin puhutaan säännöistä. Mä olin joskus, tästä vuosikymmeniä aikaa, mutta olin liikuntaopettajan sijaisena ja niin kun ihmettelin sitä, että minkä takia miksi koristunnit täytyy pilata aina sillä, että siellä nipotetaan jostain säännöistä. Että lapset, jotka ei osaa vielä yhtään mitään ja tykkäisi vaan liikkua, niin miksi siellä vihellettiin palautuksia tai askeleita, että liikkuuko tukijalka tai kaksoiskuljetuksia. Ne on minusta täysin epäoleellisia, antaisi lasten vaan liikkua ja pelata. Että vähän voisi, sitten kun homma kehittyy, niin sitten viedä vähän siihen suuntaan, että ei saa sitä kaksoiskuljetusta ja niin poispäin, mutta että ei se nyt jossain koululiikunnassa ole mitenkään oleellista. Ihan yhtä lailla koripallon seuraajille, niin se, että kyllä siinä täytyy jo aika aktiivi olla, että sä niin kun kiinnität huomioon johonkin koripäällä pelaamisen yksityiskohtiin, niin missä määrin ne nyt sitten on oleellisia, niin en tiedä. Mutta se riippuu aina ihmisestä tietysti, että kuinka syvällä on siinä hommassa. Kyllähän sä oot selvästi kiinnostunut siitä, ja totta kai minäkin olen, mutta kaikki kuulijat ei välttämättä ole ihan hyppäämässä suoraan siihen syvimpään päätyyn, vaan enemmänkin tutustumassa just siihen, että mitä koripallo nyt pitää sisällään ja mitä se paikallisurheilu tulee pitämään sisällä. Eli lyhyesti sun vastaus on se, että niitä joitain eroja on, mutta ei tarvitse ehkä huolehtia niistä ennen kuin oikeasti syventyy siihen tarkemmin. Juuri näin. Että peli on peliä. Kyllä. Ja samoin sitten taas, että jos puhutaan niin kuin koriksesta NBA vastaan, tai NBA ja Euroliiga, niin siinä on toki mielenkiintoisia juttuja joka on, mutta ne perustuu enemmän sitten ehkä tämmöisiin taktisiin asioihin tai pelitapa-asioihin, jotka sitten taas pohjautuu myös kulttuuriin. Että se on niin kuin se isompi kuva siinä, että se on kaupallisempaa, niin sen takia se pelataan, sääntöjä on tehty niin, että se palvelee sitä yksilön tekemistä. Ja lopullisia pistemääriä ehkä vähän. Juuri näin. Että pieni osa, tai siis iso osa, mutta siis osahan sitä strategiaa eroaa myös just se, että jos kenttä on vähän niin kuin pelialueen laajempi, että se tuntuu NBA:ssä ehkä enemmän siltä, että se on puolesta kentästä kentän päätyy, koska joillakin pelaajilla niin kuin se heittotaito ja heittouhka on kauempaa ja se 3 pisteen raja on kauempana, niin se avaa sitä peliä ehkä kenttää vähän enemmän. Mutta onhan se ihan ilmiselvää, että ne on kipuillut julkisestikin sen kanssa, että ollaanko me tehty oikeanlaisia sääntömuutoksia sitä varten, että peli pysyy soljuvana, mutta me saadaan myös mahdollisimman kiinnostuneet yleisöt ja mahdollisimman innostuneet yleisöt siitä, että pelaaja X on tosiaan koko 70 pelin ajan keskimäärin nakuttanut 36 pistettä per peli, niin sehän on niin kuin hienoa historiallista niiden historiankirjoissa, mutta onko sitä sitten masinoitu, niin se jää katsojan tulkittavaksi. Et Euroopassa pelataan niin kuin aika paljon, tai siis Euroopassa, FIBassa. Eli jos nyt ajattelee näin, ruohonjuuritasolla on tietysti tärkeää ymmärtää se ero, että vaikka ne puhuu Amerikassa NBA, että ne on maailmanmestareita, kun ne voittaa NBA, niin todellisuus on vähän käänteinen. Eli he pelaavat hyvin kansallisella tasolla ja se on niin kuin kansallista toimintaa, ja sitten taas FIBA, joka on sitten kansainvälinen koripalloliitto, niin käytännössä kaikkialla muualla pelataan sitten FIBA-säännöillä. Tai ainakin ne poikkeukset, kansalliset oman maan poikkeukset on huomattavan pieniä, että kyllä ne koripallon säännöt on kaikkialla muualla, ne on sama paitsi Yhdysvalloissa, että siinä mielessä. Mutta se, että tosiaan Euroopassa pelataan paljon kollektiivisemmin, ja mä ainakin itse tykkään eniten koriksessa juuri siitä vastustajan huijaamisesta. Palataan taas siihen, että palloa käsitellään käsin. Niin se huijaaminen on myös aika helppoa, mutta myös pallottamana se jatkuva
jatkuva huijaaminen, vaikka takaoveen meno, jos puolustaja pelaa, puolustaja estää, että sulla ei saa palloa, niin sä pääsetkin leikkaamaan siitä sitten korille. Tämän tyyppistä huijaamista, niin se on kaikkein hienoin. Ja kun se tapahtuu vielä spontaanisti tämmöisen pelin lukemisen kautta, eikä jonkun kuvion kautta, niin ne on niin kuin valmiiksi piirretyn kuvion kautta, niin se on mun mielestä sitä koriksen hienointa puolta. Että se muuttuu yhtäkkiä jatsiksi, salonkin jatsiksi sen sijaan, että se olisikin ollut semmoinen oikein niin kuin tarkkaan piirretty sinfonia, niin se on kyllä, se näiden kahden asian yhdistelmä on munkin mielestä myös kyllä. erityistä. Ja ihan sivuseikkana se on kaikista hauskinta, miten tämän piirteen NBA:hin aina on tuonut kaikki pelaajat, joilla on ollut vaikutteita pelkästään ulkomailta. Et se on ollut sitten edellisen 30 vuoden aikana sit Manu Ginobili ja Nikola Jokic on tietenkin huomattavimmat esimerkit siitä improvisaationallisesta pelaamisesta ja jatkuvasta sellaisesta ylivertaisuudesta älyllisesti eikä pelkästään fyysisesti. Mutta joo. Mut sen verran vielä, että tuosta kyllä sitten taas, että en mä dissaa NBA:tä, onhan ne nyt niin kuin, kyllähän siellä nyt oikeasti pelat on niin kuin maailman kovimmat urheilijat. Ihan koriksen huipulla ne parhaat pelaajat on niin huikeita urheilijoita. Hyvä esimerkki on sellainen, tämä on myös 90-luvun puolelta oli Suomeen tuli aikanaan Lahden Namikaan pelaan Alex Coles-niminen kaveri, joka oli jäänyt Yhdysvaltojen olympiakarsinnoissa 4. Ja kun hän jäi 4, niin hän päätyi pelaamaan sitten toista harrastustaan korista työkseen. Ja siis ajattelee, että sä oot Yhdysvalloissa 4, sieltä hän ei siis maan sisäisestä olympiakarsinnoista päässyt kuin 3 kisoihin, niin sen takia hän joutui sitten valitsemaan tavallaan toisen lajin. Ja se oli semmoinen kaveri, joka donkkasi pallon 2-metrisen Pertti Marttila, joka pelasi KTP:ssä, oli semmoinen seuralegenda ja suomalaisen koripallon legenda, niin 2-metrisen Marttilan yli hajareisin niin, että meni vaan jakausvinoon housunpuntit, pisti Marttilan jakauksen uusiksi, mutta siis se oli käsittämätön suoritus ja satuin olemaan vielä tuomarina siinä pelissä, niin se oli tavallaan esimerkki semmoisesta, miten kuinka huikeita urheilijoita ne on, eikä tämä ollut mikään NBA-pelaaja, mutta kuitenkin olympiatason korkeushyppääjä. Niin, että on ollut tavallaan omassa lajissaan hylkiö. Ja sitten periaatteessa vielä koripallossakin hylkiö, sillä ei päässyt pelaamaan niin kuin lähempänä kotia ammattilaisena, vaan tuli Suomeen. Ja sitten on selkeästi niin kuin tällaiset fyysiset avut, mitkä niin kuin suomalaisella, jos olisi nämä fyysiset avut, niin sehän olisi ollut iltapäivälehdissä 2 kuukauden ajan pelkästään, jos se olisi ollut vaikka se Marttila-niminen kaveri sen sijaan se, joka hyppää. Se olisi ollut ainakin olympialaisissa pistesijoilla. Niinpä. Korkeushypy. Niinpä. Ja Amerikasta ei päässyt edes kyytiin. Tai toinen esimerkki on tietysti sitten naispelaaja Marion Jones, joka oli niin kuin ihan dominoi pikamatkoja ja pituushyppyä. Taisi 5 olympiamitalia voittaa, tosi sitten myöhemmin ilmeni, että oli sekaantunut näihin doping-asioihin, mutta joka tapauksessa niin hän oli Koriksen yliopistomestari ja huippukoripalloilija ennen kuin sitten päättikin vaihtaa yleisurheiluun, että siinä meni tavallaan sitten toistepäin se. No, mitä Suomessa voisi tehdä enemmän yleisön tavoittamiseksi pelitapahtumiin? Sillä joskus kyllä näkee niin kuin vaikka minkä sortin TV-kuvaa tai muuta fanikuvaa tai mitä, että on täydet yleisöt, mutta kuitenkin korisliigan hallit ja toimitilat on kiehtovasti suurimmissa kaupungeissa myös mahdollisesti yhdet huonoimmista. Et jos niin kuin vertaa Pyynikkiä ja kisahallia muihin korisliigan fasiliteetteihin, niin ei niistä Pyynikistä ja kisahallista oikeasti erityistä erotu, että toinen on Helsingissä ja toinen on Tampereella, että ne voisi ihan hyvin olla
toinen on Lohjalla ja toinen on Kajaanissa, että ei ne ole niin kuin erityisen säväyttäviä rakennuksia, niin se peli itse on nautittavaa ollut mulle aina katsoa, että vaikka mä ajaisin pyörällä ohi ja koulun pihalla 10-vuotiaat pelaa koripalloa, niin se kuitenkin niin kuin pistää mulle silmään. Niin miten tämähän nyt kuvastaa vain mun temperamenttia, mutta miten tällaisen pöpön voisi tartuttaa vielä paremmin niin kuin yleisesti suomalaisiin? Onko se kansainvälisen menestyksen kautta suosio tai muuta? Sen kun tietäisi. Mä en osaa sanoa. Se on mä elän niin sen kuplan sisällä, että mun on vaikea ajatella niin kuin toisen sen ulkopuolella olevan ihmisen aivoilla. Mutta kyllä mä nyt uskoisin, että se menestyksen perässähän ihmiset, suomalaiset varsinkin, niin hyvin vahvasti menee. Se varmaan on keskeinen asia. Kyllähän 2010-luvun alussa, kun Pörintö pelasi SM-mitaleilla, tai voitti Suomen mestaruuden, niin hallit oli täynnä jatkuvasti ja 2014, kun viimeinen mestaruus voitettiin, niin toistaiseksi viimeinen mestaruus, niin jäähallissa oli 5000 henkeä Hakametsässä, että kyllä se menestyksen myötä tietysti sitten tulee, että siinä mielessä toivoisi tietysti näin lajin ilona, niin toivoisi, että ihmiset ymmärtäisivät niin kuin pelistä muutakin kuin tulostaulun, mutta ehkä se tulee tämän pienen kasvamisen myötä, ja sitten kun tämä koripalloyhteisö kasvaa, että harrastajia on enemmän, niin samalla sitten myös niiden vanhempia on enemmän ja pikkusiskoja on enemmän ja sukulaisia on enemmän ja näin, niin kyllä se sitä kautta varmasti kasvaa. Enkä yhtään väheksy. Varmasti nyt EM-kisat on sellainen, niin josta saadaan uusia harrastajia lajin pariin ja varmasti uusia katsojiakin. Joo, ja siis siinä on tietenkin yksi etu tällä hetkellä nykyyhteistyössä on se, että Suomen kaikkien aikojen paras koripalloilija on tällä hetkellä aktiivinen pelaaja ja että on myös hyvä esimerkki nuorisolle ja lapsille siitä, että millaista on olla ammattilaisurheilija ja näyttää myös aina näissä kaikissa jutuissa siitä puolta, että kuinka paljon kovaa työtä se vaatii, että pysyy edes niinkin geneettisesti lahjakkaana urheilijana, niin pysyy edes siinä kunnossa ja pysyy siinä ammattilaisten vauhdissa. Niin se on tietenkin iso etu tällä hetkellä myös. Että. Kyllä. Mutta että kyllähän suomalaisia pelaajia on siis maailmalle lähtenyt niin kuin enemmänkin ja kyllä siinä niin kuin on merkittävä muutos edellisiin vuosikymmeniin, että meillä on niin kuin huomattava määrä kotimaisia niin kuin huippupelaajia pelaa ulkomailla. Se voi osittain olla yksi sellainen syy sitten, että minkä takia sitten kotimaiset sarjat vähän kärsii. Mutta että korisliigapelit on tosi makeita katsottavia, varsinkin paikan päällä, niin kyllä yleensä ne, jotka sinne tulee, niin on sitten myös tykännyt, että jollei nyt osunut ihan joku 100-0 peli sitten kohdalle, mutta että mikään laji oikeastaan ei voi olla sitten, kun korispeli on tiukka, niin mikään muu peli ei voi oikeastaan mennä sen tiukemmaksi. Että kun siinä on kuitenkin koriksessa on ihan potentiaalista, että voittaja vaihtuu viimeisen puolen sekunnin aikana. Niin tämän 100 viimeisen sekunnin aikana, niin se on ihan jossain tilanteessa jopa niin kuin ihan jollain lailla todennäköistäkin. Ja puolen minuutin aikana voi vaihtua vaikka 3 kertaa. Kyllä, Et se ei ole niinku. Ihan hyvin, joo. Ja jos kuvittelee yhtään, niin kuin, jos jalkapallossa tai jääkiekossa tai muussa olisi niin kuin tällaista helinää, niin sehän olisi pandemonista. Että niin kuin, mitä täällä oikein tapahtuu. Ja sitten koripallossa se, jos on tiukka peli, niin se on oikeastaan tavanomaista. Kyllä. Ja tietysti se, että koripallossa pelataan aina voitosta. Siellä ei ikinä pelata tasapelistä. Niin se on yksi semmoinen, mikä tekee siitä niin kuin mielenkiintoista seurattavaa. Että siinä ei siinä mielessä varmistella. Paitsi olisiko ollut jossain noissa olympiakarsintalohkoissa sellainen tilanne, että Brasilian oli parempi
hävitä 1 tai 2 pisteellä, kun pelata tasan ja joutua jatkoajalle jenkkejä vastaan, missä ne olisi saanut vielä enemmän turpaan. Niin sitten ne tahalteen vähän niin kuin rikkoi, että antoi vapaaheittoja, että ne häviäisi 1 pisteellä. Mutta kuitenkin nämä on marginaalia niin sitten. Niin, ja tämä on siis todella poikkeuksellinen tapaus, että 10 000 pelistä 1 saattaa olla tällaisessa tilanteessa. Kyllä. Mutta sen verran että koripallon mainehan kärsii vähän niin kuin semmoista suhteutuksen vääristymästä. Että kun suomalaiset korista verrataan NBA:hin, Euroliigaan tai johonkin tällaiseen, niin siinä ei niin kuin ehkä Suomessa ihan ymmärretä niin kuin sitä suhdetta, kun sitten taas ajatellaan, että joku muu peli saattaa näyttää enemmän, vaikka nyt sitten kiekko, niin saattaa näyttää enemmän niin kuin samalta kuin NHL, niin täytyy ymmärtää, että ne todella on lähempänä toisiaan, koska siellä Suomi on maailman huippu jääkiekossa ja niitä muita maita on sitten taas huomattavasti niin kuin vähemmän. Ja koripallossa sitten taas on aika monta porrasta siinä matkalla ja aika paljon enemmän sitä kilpailua. Samoin kuin sitten jossain lajeissa, ehkä yksilölajeissa voi ajatella, että kaikki maailman huiput mahtuu samaan bussiin. Niin sitten Suomessa, vaikkapa näissä urheilukalan äänestyksissä, niin vuodesta toiseen siellä niin kuin äänestetään, laitetaan samalle viivalle mitalit riippumatta siitä, minkälaista kilpailua vastaan se on niin kuin ansaittu. Sinällään en tietenkään väheksy minkään lajin, ne on siinä omassa jutussaan, mutta jos jostain syystä nyt on tämmöinen älytön idea, että lajeja verrataan keskenään, niin sitten siinä pitäisi olla joku suhteellisuuden taju myös mukana. Mutta tämä on myös sen verran nyanttista ajattelua, että sitä ehkä niinku, tavalliset ihmiset tai tallaajat ei ehkä niinku vaan tuo ajatelleeksi sitä sen enempää. Että jos ei ole paneutunut just siihen urheilulajien kirjoon, niin ei just ymmärrä niitä marginaaleja silleen samalla lailla. Jos mielikuva ja sana on se, että kilpaurheilu tai ammattilaisurheilu, niin silloin sä miellät sen kuitenkin kovan luokan tekijäksi. Mutta valitettavasti Sasu Salinilla on aika pitkä matka vielä Magic Johnsonin niin kuin suhteessa. Juuri näin. Entä harrastuksena se maine? Me nyt vähän puhuttiin siitä pyrinnän harrastajaluvuista, että miten ne on aaltoillut sen suhteen, mutta pidetäänkö koripalloa kuitenkin niin kuin täysin niin kuin tällaisena, ei nyt ehkä trendikkäänä, mutta edelleen sellaisen valtavirta sopivana ja kivana urheilulajina nuorison toimesta? Joo, entistä enemmän ja enemmän, että kyllä koris selvästi niin kuin näkee, että ulkokentillä on lisääntynyt pelaajat. Lapset käy pelaamassa, junnut käy pelaamassa siellä ja eri lajien harrastajia, tai ei ole enää itsestään selvää, että jos joku harrastaa 2 lajia, josta koris on toinen, että sitten kun täytyy kilpaurheilullisesti tehdä valinta kumpaan panostaa, niin ei ole itsestään selvää enää, että koris jää, vaan että on useita pelaajia, jotka on sitten kuitenkin valinnut sen koripallon siinä vaiheessa, vaikka ovat menestyneet sitten suomalaisittain isommassakin lajissa. Eli siis hyvä maine lasten ja nuorten harrastajien. Mä luulisin, että tällä hetkellä on aika hyvä maine koriksella, että kyllä se on niinku. Miten toi harjoittelu ja urheilijan kehitys kasvaa lapsesta aikuiseksi? Että onko siinä huomattavaa merkitystä, että sä aloitat nuorempana, koska sä tosiaan sanoit, että se on yksi ainoista peleistä, jota käsin ohjataan ja käsitellään käsin. Ja sitten sehän on niinku semmoinen kasvava motoriikkakysymys, että jos sä opet 4-vuotiaana kuljettamaan palloa erinomaisesti, niin silloin se meinaa, että sä 15-vuotiaanakin varmasti osaat kuljettaa palloa erinomaisesti verrattuna johonkin, joka aloitti 13-vuotiaana pelaamaan. Ja sitten vielä se kysymys siitä, että pidetään pitkiä ja ulottuvia urheilijoiden lajina, mutta tämähän nyt on
mahdollisesti vain semmoinen myyttikansi, joka perustuu siihen niin kuin ääripäiden esimerkkeihin. En mä usko, että koriksen niin kuin tämä urheilijan kehitysvalmennus, että se nyt olennaisesti poikkeisi muista lajeista. Et kaikissa harjoitusmäärien pitäisi kasvaa nousujohteisesti. Valitettavasti ihan kaikissa näin ei tehdä, vaan että pelaajia yritetään sitouttaa sillä, että laitetaan jo pienille lapsille ihan tolkuttomat harjoitusmäärät. Ja ajatellaan, että täytetään se koko liikuntasuosituksen mukainen urheilumäärä, niin täytetään sillä yhdellä lajilla, niin se ei ole kauhean viisasta. Joo, että silleen siis yritetään saada vähän niin kuin haaviin siihen oman lajiinsa. Juuri näin. Ja siinä mä en usko, että siinä on kysymys siitä, että puhutaan varhaisen erikoistumisen lajista, niin se on aika soopaa, että on lajeja tietysti, missä sun täytyy lapsena olla huipulla, että sun täytyy vaan olla niin kevyt, että mutta sitten se on toinen ongelma sitten, että mitä järkeä siinä on, se on sitten näin henkilökohtainen mielipiteeni. Mä näin yksi päivä tuossa videon, missä mainostettiin, että 10-vuotiaiden maailmanennätys 1500 metrin ratakävelyssä. Ja mun teki mieli ilmiantaa se tilisi niin lasten tällaisesta, niin kuin, ei nyt hyväksikäytöstä, mutta kuitenkin siis kaltoinkohtelusta, sillä niin kuin, tällaista ei pitäisi niin kuin, tapahtua pienille lapsille. Et se on ehkä semmoinen niin kuin, tuotteistaminen ja amerikkalaisen kulttuurin semmoinen, tai semmoisen tykkäys- ja somekulttuurin, ei välttämättä pelkästään amerikkalaisen, mutta semmoinen piirre siitä, että kaikki laitetaan vaan kilpaa ihan niin kuin 3 kohdusta kuolemaan asti kilpaillaan. Kyllä. Mutta sitten vielä tuosta pituusasiasta, niin että koripalloilijoiden pitää aina olla pitkiä, niin harrastustoiminnassahan se ei pidä ollenkaan paikkaansa. Korista voi harrastaa ihan kuka tahansa. Ja pyörätuolistakin pelataan. Nimenomaan, että ihan kuka tahansa, että se onnistuu pyörätuolista. Tai sitten meillä on Pyrinnössäkin Unified-joukkue, joka on siis kehitysvammaisille ja muuten tukea tarvitseville pelaajille kohdistettu joukkue, niin nämä molemmat on semmoisia, eli korista todella voi pelata ihan kuka tahansa. Mutta sitten tietysti, jos ruvetaan niin puhua siitä, että mitenkä niin kun maailman huipulla tai huippukorikseen pärjää, niin se on sitten oma lukuunsa. Siellä on ihan selvää, että täytyy niin kuin pystyä tai täytyy löytyä niitä antropometrisiä lahjakkuuksia sitten, eli ulottuvuutta ja muuta, mutta ei pelkästään sitä, vaan sitten toisaalta pitää myös löytyä liikkuvuutta, että ei se yksistään riitä, että on koriksessa parimetrinen, vaan kyllä sun täytyy niin kuin sitten myös olla liikunnallisesti hyvä, sun pitää pystyä liikkuun terävästi, olla nopea. Että jos puhutaan kovimmasta huipusta, niin ei niin kuin yksi asia ei riitä. Jep. Että ei ole enää, jos joskus oli mun pelivuosina oli se, että oli niin kuin, kunhan oli pitkä, niin oli pelipaikka varma sentterinä. Niin se ei tänä päivänä enää pidä, että kun sun täytyy pystyä myös pelaamaan ulkona korilta. Et karkeasti voi ajatella niin, että jos koripallojoukkueessa on, siellä voi korkeintaan yksi olla kentällä sellainen, joka niin kuin ei pysty puolustamaan vastustajaa kaarella, eli tarkoittaa kaukana korista, eli hänen liikkuvuudessa on jotain rajoitteita. Se pystytään vielä joukkuepuolustuksen avulla jotenkin piilottaa. Tai vastaavasti, jos meillä on vaikka korisliigajoukkue, jossa on alle 190-senttinen pelaaja, niin se yksi pelaaja pystytään todennäköisesti vaihtamisen ja muisten apupuolustuksien kautta pystytään huolehtimaan niin, että se ei ole puolustuksessa ongelma. Mutta jos siellä on useampi, niin se riski kasvaa aika paljon, että sitten tulee näitä mismatch-tilanteita, jolloin vastustaja pystyy käyttämään sitä hyväksi. Ja sitten 3 pelaajalla siihen auttaminen enää, jos siellä on 2 tällaista pelaajaa, niin
on sitten jo vaikeaa. Joo, siis se on niin kuin alivoimalla pelaamista. Se on vähän niin kuin alivoiman pelaamista, tai että sitten luodaan niin kuin tämmöisiä tilanteita. Eli se puolustuspää siinä itse asiassa suurempi ongelma on kuin se hyökkäyspää. Ja siinä mielessä, jos ajattelee, niin sitten juuri alle 190-senttisillä, niin se kilpailu on todella armotonta, koska sun täytyy olla se yksi kaveri, joka sinne kentälle ehkä laitetaan. Ja sitten jos vastustajalla sekin on lähempänä 2 metriä se saman paikan pelaaja ja on muuten samat ominaisuudet, niin sitten pelaatte eri sarjassa. Millaisia, nyt ollaan vähän niin kuin puhuttu sivussa siitä, mutta millaisia tehtäviä, jos saat kertoa, niin sulla tulee olemaan nyt tässä alkavissa EM-kisoissa Tampereella, ja millainen on tällaisten tapahtumien merkitys Tampereelle ja suomalaiselle koripallokulttuurille? Noin henkilökohtaisesti, jos ajattelee, että 20 vuotta sitten joku olisi sanonut, että Suomessa pelataan EM-kisat, niin en olisi uskonut. Jos olisi sanottu, että Tampereella pelataan EM-kisat, en olisi ikinä uskonut. Ja jos nämä olisi saatu mulle jotenkin niin kuin vakuutettua ja sen jälkeen sanottu, että mä en ole käytännössä katsoen missään roolissa siinä, niin sitä en olisi uskonut ainakaan. Eli mä oon huomattavan pienessä roolissa, mä en sinällään ole, mutta tapahtumatorilla on niin kuin mukana tuossa keskustorilla viikonlopusta alkaen. Ja oikeastaan muuten mä oon vaan katsojana, että täältä kun lähden, niin menen kyllä areenalle kattoon ensimmäiset 2 peliä, sitten mä käyn välissä vetämässä reenit ja sitten kiirehdin vielä Suomen peliin illalla, mutta itse EM-kisossa en ole sen kummemmassa roolissa. No niin, hyvä. Tai hyvä ja hyvä. Jos sä tykkäät siitä, niin se on hyvä. Ja jos sä haluaisit olla isommassa roolissa, niin harmi. Ei, se on ihan mukavaa, että pystyy seuraamaan. Ja nyt ikä on jo kohta 60, niin kyllä tässä nauttii jo siitä, että saa seuratakin tapahtumia. Ei tarvitse olla kädet sotkussa. Niinpä. Joo. Mikä on vuosikalenterin suomalaisessa koripallossa sun joku suosikkitapahtuma? Onko joku semmoinen, mistä kaikki ei välttämättä tiedä? Mikä on erityisen suosittu, tai niin kuin sun erityinen suosikki? Delfin Basket-turnaus, eli meillä on tämmöinen suuri nuorten turnaus elokuun alussa ollut kohta 40 vuotta. Niin se on aina semmoinen niin kuin lähtölaukaus kauteen, ja se on ehdottomasti tosi makea pitkien kesäharjoitusjaksojen jälkeen niin päästä niin kuin siihen mukaan. No sitten tietysti Korisliigan alkukierrokset lokakuun alussa ja kevään pudotuspelit, niin ne on ehkä semmoiset niin kuin, mikä on niin kuin kalenteriin liittyviä juttuja. Sitten totta kai jotain yksittäisiä omia. Nehän ne kaikkein hienompia on tietysti joku oman joukkueen tekemiseen liittyvät jutut, mutta näin yleispätevällä tasolla, niin ehkä nämä. Yes. Mitä keinoja on tukea tamperelaista tai pirkanmaalaista koripalloa ja niin kuin Pyrinnön seuratoimintaa? Totta kai seuralle nyt voi hakea vapaaehtoiseksi tai muuta tekemään, mutta onko jotain tai niin, voit kertoa vaikka siitä siis, jos se on se vastaus. Joo, eli juuri se, että tulee tekemään sitä hommaa tai sitten käy katsomassa korista, että meillä on kaikki junnupelit on ilmasotteluita, Korisliigan pelit on hyvin kohtuullisen hintaisia pääsyliput mutta sitten tosiaan ihan tekijäksi erilaisiin Pyrinnön tapahtumiin. Meillä on tosi paljon isoja tapahtumia, ei pelkästään Koriksessa. Meillä oli täällä juuri nuorten yleisurheilukisat. Meillä on täällä suunnistuskisoja, meillä on erilaisia tapahtumia, mitkä Pyrintö järjestää, isoja kansainvälisiäkin tapahtumia. Mutta sitten Koriksen parissa tosiaan nämä Korisliigaottelut. Pyrintöläisiähän siellä tietysti on areenalla pystyttänyt parkettia, laittanut parkettia paikalleen ja tehnyt kisapaikkaa kuntoon ja näin poispäin.
Että monenlaista kaikille halukkaille löytyy varmasti tekemistä ja korisyhteisö on siinä mielessä tosi hienoa, että meillä on sellainen yhteenkuuluvuuden tunne ja tunnetaan vielä aika hyvin sitten toinen toisiamme, että tulee uusia tuttuja ja ystäviä. Tästä, jos joku kuuntelee sitten kun päästään lopullisesti vaikka 10 urheilulajiin, mitä on tehty ruohonjuurtuminen ohjelmassa, niin tästä tulee kyllä toistuva teema, jota ei voi olla korostamatta, että paikallisyhteisöt ja urheiluyhteisöt ylipäätään on avoimia ja kaikille vähän niin kuin sopivia, että ei ole mitään syytä ikinä ajatella, etteikö sinne mahtuisi itse tai miten itse pärjää siellä, että se on kaikki oman pään sisällä sellaiset epäilykset, että melkein joka jaksossa joka ikinen henkilö erityisesti korostaa ja kuvailee sitä, miten heidän paikallinen yhteisö ja oma yhteisö tuntuu siltä, että sinne sopii kuka tahansa ja siellä löytyy kaikille jotain, mikä on erittäin ihailtavaa kaikessa liikuntaan liittyvässä, koska sen pitäisikin olla niin sen asian. Tässä oli vielä, mulla oli aiemmin kysymys siitä, että koripallon yleinen maine Suomessa bla bla bla, mutta sitten ainoa mitä mulla tuli mieleen näitä TM-kisojen lisäksi oli se Nokia Basketin ja Seagullsin seuratoimintaan liittyvät asiat, ja mä en nyt oikein erityisesti halunnut tuoda niitä esille missään vaiheessa siitä, että minkä takia näin on ja nämä on ja niin on, koska sä et ole ensinnäkään ollut niillä töissä ja toiseksi se on joidenkin muiden ihmisten raha-asiat, niin siinä ei ole niin paljon järkeä ehkä. No kyllä. Se nyt ihan, kyllä se sitä arvomaailmasta tietysti on mun mielestä ihan mielenkiintoinen näkökulma, että eihän siinä nyt tarvitse sinällään. Että kyllä mä nyt ainakin näen, että toi talousdoping on niin kuin ongelma kaikissa lajeissa, että eli kun eletään yli varoja, niin kyllähän se aina rapauttaa sitä toimintaa niin kuin muuallakin, muiden täytyy reagoida. Että kyllä se siinä mielessä semmoinen, josta niin kuin olisi hyvä päästä sitten eroon, että tämä mesenaattipallo on vähän semmoista, että se vääristää kilpailua hetkellisesti ja sitten lopulta niiden raunioihin ei jää sitten kiveä kiven päälle. En mä sinällään tuomitse mesenaatteja, ne tekee varmasti usein sen kaiken niin kuin hyvässä uskossa ja pistää huomattavasti niin kuin omia rahojaan peliin, ei siitä ole kysymys. He luottaa varmasti lähtökohtaisesti siihen, että he saa niin kuin vastinetta. Niin, tai että he saavat niin kuin, että se seuratoiminnan kantaa, vaikka en mä usko, että he välttämättä ainakaan kaikki niin ajattelee edes sitä, että he saavat sieltä rahojaan pois. Niin, eihän ihmisellä ole varoja, jos se on tyhmä. Etkä sä urheilusta Suomessa voi niin kuin kuvitella kauheita voittoja tekevässä. Mutta se, että ne uskoo, että he pystyvät auttamaan siihen, että se seura saisi kun kantavat siivet, että he auttaa vähän aikaa ja se saisi kantavat siivet sillä aikaa. Tämä samahan oli sekä PC Nokian että Seagullsin takana. Mutta en mä tiedä, onko koskaan niin käynyt, että tämmöisellä toiminnalla on saatu. Pyrinnössä oli 90-luvun alussa, 80-90-luvun taitteessa, 90-luvun alussa oli kans vähän tämän henkinen, että oli niin kuin yksi ihminen, joka niin kuin rahoitti tai hankki varat ja ihan sama lopputulos oli silloin. Että aina se alkaa sitten jostain ladiväristä ruvetaan rakentaa uutta nousua. Että se on se lopputulos alla. Mutta että se uudelleen nousu onnistuu, jos kaupungissa on niin oikeaa koriskulttuuripohjaa, josta ponnistaa. Että se tulee onnistuu Nokialla ihan varmasti, koska siellä on niin vahva se muu koripallotoiminta ja yhteisö, niin se tulee takuu varmasti onnistuu. Helsingissä ihan varmasti onnistuu, koska se on niin suuri. Se on niin johtava koriskaupunki Suomessa harrastajamääriltään. Ja näin, että ei mä niistä ole huolissaan, mutta sitten, että mitä niin kuin seurauksena on joitain niin kuin pienempiä paikkakuntia, jotka joutuu reagoimaan siihen, että he pärjää niin kuin pelissä mukana
niin kuinka paljon siellä tehdään sitten vääriä päätöksiä sen takia, että se on käytännössä vähän väärillä arvoilla tai väärillä keinoilla. Ei lain puitteissa ehkä väärillä keinoilla, mutta noin moraalisesti vähän väärillä keinoilla tehty se kilpailutilanne kovemmaksi kuin mitä se todellisuudessa on. Niin, eli siis sä meinaat sitä, että sitten, missä nyt liian Kauhajärvellä vaikka, niin sitten koetaan, että ei pysy kilpajuoksussa mukana, jos ei tehdä poskettomia sijoituksia, jotka ei ole pitkäaikaisesti niin kuin kestävällä pohjalla. Ja sitten se johtaa siihen, että pelkästään siksi, että haluaisi pelata, vaikka kohteena olisi välieräpaikka, niin se vaatiikin vaikka 150 000 euroa ylimääräistä rahaa. Ja se on pelkästään sen varassa, että nämä tietyt tahot olisi saattanut niin kuin, ehkä nyt just silleen niin kuin sanon väärin, mutta väärin käyttää niitä annettuja resursseja, jotka on tarkoitettu just niin. Tämä nyt menee aika lailla siihen, että mä vaan toistan, mitä sä sanot eri sanoilla, mutta kuitenkin ymmärrän tasan tarkkaan sen pointin siinä. Ja onhan se, sanotaanko näin, että nyt 28-vuotiaana, mutta silloisena 25-vuotiaana helsinkiläisenä, niin Seagullsin brändi ja olemus, ei se nyt erityisesti vaikuttanut enempää helsinkiläiseltä kuin tai riittävän helsinkiläiseltä, että se ainoa helsinkiläisyysosa oli se, että joukkueen seuran nimessä on Helsinki ja että ne pelaa kisahallilla. Mutta eipä siinä ollut silleen, että vaikka mä oon käynyt katsomassa useampaa kertaa, niin ei se tuntunut mitenkään mun kotijoukkueelta tai kotiseuralta tai paikallisseuralta. Että se on enemmänkin ollut semmoinen markkinointikeino jollekin. Ehkä just silleen, että saataisiin ne ihmiset sinne katsomaan, mutta ei erityisesti silleen, että se laji rakkaus syttyy Seagullsin toimesta, niin vaikka ne olisi voittanut 5 mestaruutta putkeen, niin en mä usko, että niillä olisi ollut merkittävämpi jalansija niin kuin mun ajatuksessa helsinkiläisestä urheilusta, mikä on niin kuin ihan järjetöntä verrattuna siihen, että jos vaikka HIFK voittaisi jääkiekossa 5 perättäistä mestaruutta, niin sehän on niin kuin pitkä perinteikäs seura, jolla on suurta menestystä, niin verrattuna siihen, niin se Seagulls-juttuhan tuntui vähän tuulesta temmatulta isolla rahalla. Se vaatii aika pitkät se vaatii vuosikymmeniä, että siitä tulee niin kuin osa sitä yhteisöä. Ja sitten tietysti kun varsinkin Helsingissä, kun siellä on paljon perinteisiä seuroja, niin että ne ottaa sen niin kuin omakseen, ei niin, että he menee katsomaan peliä sen takia, että ne pääsee katsomaan korisliigapeliä, vaan että ne ottaa sen omakseen, niin se vaatii aikaa ja aika paljon luottamusta. Mutta sitten tietyllä tapaa tämmöinen penäisin niin kuin urheilujournalismilta semmoista niin kuin, vähän niin kuin semmoista arvojen kautta ajattelua tai tämmöistä, niin kuin, että mikä on niin kuin, tärkeää ja mikä on olennaista, että kyllä meilläkin vaikkapa nyt puhun taas omalla suulla, niin jo vaikka meidän omassa maakuntalehdessä niin pidettiin tärkeänä sitä, että pelataan sellaista tosielämän manageripeliä, hienona sitä, että hankitaan pelaaja sieltä ja hankitaan pelaaja täältä, että minkälaisia pelaajasopimuksia tehdään ja muuta. Sen sijaan, että oltaisiin vaikkapa arvostettu samassa mittakaavassa, vaikka sillä kaudella oli sitä juttua silloin, mutta kuitenkin niin sitä pidettiin vähän niin kuin vanhakantaisena. Siitäkin tuli jopa moitteita, Pyrintö sai, kun pelattiin, olisiko ollut 2018 tai jotain niillä main, niin pelattiin yksi kausi, jolla meillä kaikki kotimaiset pelaajat oli Pyrinnön omia kasvattajia. Niin, että sitten pidettiin, kritiikki olisi ollut, että se olisi liian jotenkin sisäsiittoista. Juuri näin. Siis se oli mun mielestä niin käsittämätön juttu, että musta se oli niin maailman hienoin asia, että joku seura pystyy toimimaan niin. En tiedä, onko koskaan niin ollut. Ei tietenkään tämmöinen asia ei ole itseisarvo. Eihän se niin kuin ammattiurheilussa voi olla itseisarvo. Ei. Mutta kun saadaan hyvä joukkue niin kasaan
ja se tuli luontevasti ilman, että siinä täytyy varsinaisesti niin kuin oikealle pelipaikalle pelaajia ja hyviä pelaajia ja näin, niin musta se tuntui käsittämättömältä, että jotkut suhtautuu siihen niin, että olisi pitänyt ruveta pelaamaan jotain manageripeliä, että se on vähän niin kuin lapsellista. Joo, ja mä en oikein ole ihan varma siitä, että minkä takia tällaista ajatusta on nykyään, että onko se siksi, koska jossain vaiheessa on niin kuin levinnyt, on tullut elokuvia niin kuin urheilujohtamisesta, on tullut TV-sarjoja urheilujohtamisesta, on laaja-alaisempaa niin kuin semmoinen sanasto, mikä on ennen ollut seurojen ja urheilun henkilöstön niin kuin sanastoa tietokonepelien vaikka kautta. Niin kuin Football Managerhan on erinomainen esimerkki siitä, miten kaikki, minä mukaan lukien silloin, kun mä olin 18, niin ajattelin, että no tällaistähän on tämä jalkapallon tahtinen puoli ja ymmärrys. Eihän se nyt millään lailla kuvasta tosielämän niin kuin vuorovaikutustaitoja tai strategista ymmärrystä, koska jos se on valmiiksi laadittu joku TV-ohjelma tai peli, niin sitten se on käsikirjoituksen pohjautuu siinä, missä oikeassa elämässä on jatkuvia inspiraation hetkiä ja spontaaniutta kaikkialla liikkumisessa. Niin mä en oikein tiedä, minkä takia ihmiset, ja on se sitten fanit tai muut ihmiset, jotka haluaa kommentoida, niin on yrittänyt omaksua tällaisia piirteitä itselleen, että tietää paremmin kuin se seuran henkilökunta. Niinpä. Ja mun mielestä 1967 jalkapallossa Celtic Football Club Glasgowsta oli voittanut jopa mestareiden liigan silloisen Euroopan kupin silleen, että heidän kaikki pelaajat oli 15 kilometrin säteeltä Glasgowsta. Se on niinku yksi erinomainen esimerkki tällaisesta. Te nyt ette välttämättä voititte mestaruutta tai ollut europeleissä tai muuta, mutta ette ainakaan, niinku, ei se seuran tulevaisuus mitenkään pilalle mennyt. Että niinku, tavallista menestystä saitte tällä porukalla, mikä teillä oli. Ja mun mielestä se on, niinku, sen pitäisi olla semmoinen tarina, mitä kerrotaan niinku, oikein sellaisessa niinku, paikallisessa sellaisessa lajihistoriassa, että tässä on mitä me pystyttiin tekemään niinku, paikallisilla kavereilla. Se on seurakulttuuria. Se, että, jos ajattelee, että on niinku seuroja, joissa on niinku nähnyt tämmöisiä tähdenlentoja, niin voi olla, että useammassakin lajissa, että joku puoliajalla kahvia myyvä Liisa on ollut kauemmin seurassa, tai että hän on oikeastaan se ainoa side kahden peräkkäisen eli eri kauden välillä. Kaikki muut ihmiset ympärillä on vaihtunut. Niin mitä seurakulttuuria se sitten on? Että muutama vapaaehtoistyöntekijä on se, joka yhdistää niitä eri kausia, että pelaajat vaihtuu, valmentajat vaihtuu, managerit vaihtuu, niin en haluaisi meidän urheilun menevän siihen suuntaan. Totta kai sitten mitä isommasta hommasta kysymys, sen enemmän on sitten näitä muita muuttujia siinä ympärillä, mutta niin, siis kaikki ei voi olla, kaikki urheiluseuran nämä niin kuin jäsenet ja osat ei voi olla korvattavissa jatkuvasti. Et siinä on pakko olla jotain, mikä tekee siitä sen seuran siinä, mitä on jo entuudestaan siellä. Ja jos sitä ajattelisi niin kuin just joku monikansallinen teknologiayhtiö, niin että nämä voi kaikki lempata pois ja hankkia halvempaa, jolla on parempi CV LinkedInin kautta tai muuta, niin eihän se toimi tällaisissa jutuissa niin kuin yhtään niin suoraviivaisesti, jos ollenkaan. Niin kuin. Ja myös sanoit seurakulttuurista, niin se, että seura on sitoutunut siihen omien kasvattajien ja paikallisten pelaajien pitämiseen ja myös sit se, että ne pelaajat kokee sen luottamuksen siihen seuraan, että tässä on, meillä on joku tämmöinen spessu juttu. Niin se on niin kuin vuorovaikutteista tai molemmin puolista siinä mielessä, että seura antaa mahdollisuuden ja päättää tehdä tällaisen jutun ja sitten pelaajat vielä luottaa siihen ja ottaa osaa siihen. Ja voisin epäillä, että siinä on niin kuin ihan joku 1% tai 2% takaraivossa joku semmoinen ekstra, että nyt tämä on niin kuin tämä
Et sun ei tarvi miettiä siitä silleen samalla lailla, että on hankittu joku ulkomaalainen pelaaja isolla rahalla, joka kilpailee sun kanssa peliajasta, vaan nämä on niinku ne jannut, jotka sä oot nähnyt vaikka alle 16-vuotiaiden treeneissä, kun sä oot ollut päässyt ekan kerran miesten treeneihin tai muuta, että ne on kaikki on niinku semmoinen tutumpi. Mutta tässä täytyy nyt täsmentää sen verran, että siis totta kai kun puhutaan niin kuin huippu-urheilusta, vaikka Suomessa korisliigasta, niin totta kai siellä tehdään, niin kuin, siellä kootaan joukkue niillä resursseilla, mitä on, niin ei siinä joukkueen kasaamisessa voi olla mitään muita kuin urheilullisia arvoja. Että kyllä siinä valitaan parempi pelaaja siihen joukkueeseen, ei sillä perusteella, että olet oman seuran kasvatti. Mutta sitten jos ollaan tilanteessa, että ne on samalla viivalla, niin silloin tietysti mielellään näkisi tämmöisenä seuratoimijana, ja uskoisin, että katsomossakin ihmiset haluaisi mieluummin nähdä, että jos on samantasaisista pelaajista kysymys ja saman roolin pelaajista ja näin, että niitä voi oikeasti verrata urheilullisin perustein, niin tietysti aina mielekkäämpää, että siellä olisi sitten semmoinen pelaaja, joka tunnetaan etukäteen, ettei tarvitse ensimmäisiin peleihin mennä opiskelemaan pelaajien nimiä. Mutta se, että urheilulliset perusteet ehdottomasti pitää olla niin kuin huippukoriksessa se joukkueen kasaamisen peruste. Yes. Oma junnu ei saa päästä joukkueeseen sen takia, että se on oman seuran kasvatti. Niin, että nepotismille ja tollaselle ei ole kuitenkaan sijaa siinä. Ei. Enemmän mä ehkä puutuin nyt sit siihen, että minkälaisia odotuksia muut antaa, tai että sitten kun pystytään kerään tällainen joukkue, jossa on omia, niin ettei sitä ajatella, että se on jotenkin väärin. Niin, ja siis sehän oli se tärkein asia, minkä sä toit esille, kunnes mä nyt vähän ajoin tätä sivuraiteelle, että enemmän sä koit huolta siitä, että minkä takia oli kritisoitu tällaisesta lähtökohtaisesti ihaltavasta asiasta. Mut joo. Musta tuntuu, että me ollaan pikkuhiljaa luontevan aikarajan päässä tässä, niin mä kysyn sulta vielä, että kenestä henkilöstä, urheilijasta, tai keneltä urheilijalta, urheilun toimihenkilöltä tai mistä urheilulajista haluaisit kuulla niin kuin tämän kaltaisen niin kuin rakentavan keskustelun vähän niin kuin ruohonjuurilta ylöspäin? Voi olla realistinen tai epärealistinen, voi olla elossa tai kuollut henkilö. Nykyään voi kuolleidenkin kanssa puhua tekoälyllä käyttäen. Niin... No, sitä mä en välttämättä haluaisi kuulla. Mä en haluaisi myöskään, mutta jos... Mulla oli alun perin, että niin Pesis oli sellainen, mitä ajattelin, mutta sitten mä huomasin, että sä olit jo tästä aiheesta, olitte Virpi Hukan kanssa jutellut, niin ei varmaan toista Pesis-jaksoa sitten. Että... Ainakaan vielä niin kuin heti peräkkäin. Niin. No toinen oli sitten, niin tietysti olisin niin kuin kiinnostunut siitä, mitenkä joku vaikka Ilveksen, vähän enemmän Ilveksen mies onkin, niin tuli mieleen Tapparan Kari Aaltonen, joka on siellä onkohan nyt toiminnanjohtaja tai jotain siihen suuntaan, niin titteliltään, niin jääkiekon puolelta, mutta jos nyt ymmärsin oikein, niin sulla on just joku jääkiekkohaastattelu jo sovittunakin, niin mä jätän sulle vapaa kädet, saat itse. En lähde enempää sitten haravoimaan tässä. No mutta sitten kun tulee jääkiekko, niin sittenhän se meinaa, että mä oon jo toteuttanut 2 eri, mistä sä halusit kuulla. Että sehän on jo enemmän kuin eräs, olisiko Tero Hakulinen viime viikolla pyysi, että jos mäkihypystä voisi tehdä, niin siinä menee pikku aika, kun mäkihypyssä alkaa harjoittelukausi, ja sekin on niin kuin tuolla Savossa, eikä ehkä ihan täällä Tampereella, niin Tero saa mäkihyppyä ottaa vähän aikaa. Mutta kiitos oikein paljon, kun pääsit tekemään tämän haastattelun ja kertomaan vähän Pyrinnön ja suomalaisen koripallon. Ihan turhaa olit huolissa siitä, että riittääkö sulla tietämys ja tuntemus. Että, niin kuin paljon enemmän, niin kuin sä osasit kertoa mistään, kun mä olisin osannut arvatakaan. Että turhaa olit riittävän vaatimaton ja kiitos vielä siitä, että pääsit tekemään. Kiitos, oli ihan mukava päästä mukaan.